Moi kaikki katsojat. Tilatkaa kanavia, pistäkää like tälle videolle, jos tykkäsitte, jos ette, niin laittakaa lapeukku. Mutta siis, tässä on yksi juttu. Eli mä oon yrittänyt salata niinku mun hyvin vanhaa YouTube-kanavaa. Mä nyt niinku tässä. Mä just äsken hain tänne. Siis, tää on tämmönen samalla 64 tilaajaa. Tämmönen YouTube-kanava. Ja mä tuun siis, miksi mä teen tästä videoa? No, mä vaihdan tän YouTube-kanavan. Poistan nämä videot ja silleen, että mulle tulee hyvä mieli ja mä tiedän, että mulla on nää hallussa nää videot. No, mennään ekaan videoon. Eli lol 1. No niin, viimeinen video jäi soitakin kesken, mutta eihän se haittaa, koska useinhan mä teen näitä kasvustuksia töitä. Kohta tänne tulee kaveri kuvat video, mutta joo, semmoista vaan, että no muistakaa, että moneksi osin olikaan. 3 viikkoa ja puoli viikkoa, niin sitten vasta tulee ihan semmoista kunnon semmoista pelivideoa, että Mitä ei tullut koskaan. tässä on ihan tällaista tavallista videoa, että mä lopetan tän kun kaveri tulee. Mä kysyn vaan, että saako se näkyy videolla, katsoppa kun mä hän tässä kuvailen videoa, niin on hauskaa olla tupaa ja näkyykö se missään? Mistä päin se tulee? Mä en edes tiedä missä se asuu. Come on. Mä kutsun kaveria, enkä mä tiedä missä se asuu. Eikä se missä mä. Kuinka tyhmä mä olin? 5 kuukautta sit. Mä olin tosi tyhmä. Mikä? Joo, että. Videoita tulee siis. Mä otin nyt 4 päivää lomaa nyt tästä tubettamisesta. Oli ihan hauska 4 päivää, vaikka heti joskus mä olin heti alku ottaa lomaa. Hauska homma mulla oli. Mihinköhän mä laittaa siitä? Laitetaan, missä tämä on? Laitetaan vaikka mun puhe, siis mun kamera tai millä mä kuvaankaan. Se on teille kysymysmerkki, millä mä kuvaan. Että joo, se on teille suuri. Nää on kuvattu puhelimella. Kuka ei tiedä, että nää on kuvattu puhelimella? Näköjään jotkut ei tiedä. Millä mä kuvaan? Meidän pitää avata puhelin tai kamera. Kummalla pelaan. Mikä toi mun puhetyyli oikeesti oli? Haittaa sitä, muuten ne ketkä ei tiedä, niin tietää. Koska ette saa laittaa ryhmään ne ketkä. Laittakaa mulle, että ei mihinkään ryhmään, että kukaan ei näkisi. Koska se on mulla kysymysmerkki, millä kuvaan. Jätetäänpäs nyt tää tähän, että odotellaan. Mistä tää pysyis? Oottakaa hetki. Pikkusia vaikeuksia on tällä. Mut siis. Joo. Tässä on kysymys. Kummalla sä pelaat ja Mulla siis oli tommonen keltainen lepo. nimeä, mulla on 7 tilaa ja mun on pakko keksiä. 17.
tilaajaa. Tai sanoiko se 17 tai 70 tai 7? Ei mulla todellakaan ole semmosia tilaajamääriä. No mun normaalilla kanavalla, mulla oikeallani on 9. Mutta täällä on 4. Miten niin 7? Ei mitään. Mä en tajua. Jos tulee 100 tilaajaa. Tulee 100 tilaajaa. Ei varmana tuu. Tarkoittaa myös sitä, että mä en tilaajaa. Mä teen haastevideot. Tai mä teen haastevideot. 100 tilaajaa. Myös ilman tulee 100. Mulla on aikaa 400 tilaajaakin. Mä ajattelin kyllä, että mun on kohta pitää. Tässä viikossa pakko olla. Mä en oo saanut nimeä viikossa. Voi, se on. Nyt kohta tää video loppuu. Onko täällä edes ketään? Oottokaa. Onks täällä minkälaisia kommentteja? Ei edes kommentteja. What? En taju. Mut sitten lol 1. Ja siis nää on mun tosi vanhoja. 5 kuukautta. Koska kaverini tuliseen. Tää ei oo mikään... Mä linkkasin tän koska mä vielä osaan. Anteeksi vaan, mutta Come on. en vielä osaa. Leikattiin leikistä. Sopiiko se teille kattojat? Kattojat. Mitä? Mitäs kaikki tänään tulee? Video. Sanoinko mä kommenttia? What? No, annetaanko joko anteeksi, jos 5 kuukautta sit? Mä en ihan niin viksu ollut, että joo. Yhdellä videolla. Montakohan se yläpeukkusella olikaan. En muista, mutta... Tasan 0. Joo, tää on niin ihme. Että mulla on 17 tilaajaa, vaikka mä yritän olla hyvä tube. Ei todellakaan oo. Tää video oli tässä. Mä en poista mitään videoa, se on mun lupaus. Vain mä voin poistaa kello 10 videoa. Joku pikku luku. 2 videoa luolle. 3 videoa luolle.
vuodessa. Eli vuodessa 3 videoa voi poistaa. Tätä nyt on poistaa, jos Mitä? voi olla. What? Saadaan huonoa tai tallenen syitä, että joo. No niin, anteeksi, jos tää näkyy alaa, eikä vaikuttaa, mutta... Mitä tehdä? Ja nyt moikka. Moi! Onks täällä kommentteja? No ei oo. What? Täällä on yksi alapeukku. Kuka näitä edes kattoo? Ja täällä sitten on... Näkyykö se missään? Yksi yläpeukku. En tajua. Mutta siis tämmösiä just nää vanhat videot oli. Tilatkaa nyt tää kanava ja menkää tilaa toi kanava. Mä vaihdan sen nimen ja poistan noin videot. Eli voitte kommentoida tähän, mut se olisi moi.